Ykkösluokka voittaja etukortelainen Keskikallan urheiluautoilijat Honda Civic Type R. Ja tässä välissä, kun paikalla on porukkaa paljon, niin sen verran tietoa, että illalliskakkonen Joni Korhonen ja Keski-Karjalan urheiluautoilijat Peugeot 208. Kolmas luokassa yksi Jarno Pentinpuro, Lakeuden urheiluautoilijat Citroen C2. Ja luokka 1-4, Jari Koski, Autoliitto Härmä, BMW M3. Ja kaksivetoisten yleiskilpailun voittaja Eetu Kortelainen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat Honda Civic Type R. Kakkonen Marko Heikkilä, Mynämäen urheiluautoilijat Toyota Starlet. Ja kolmas Ville Reutter, Kainuun moottorikerho, Volvo S40. Noin epävirallisesti tuolla iltatilaisuudessahan jaetaan sitten koko sarjan palkinnot, mutta SM4, eli nelivetoluokkien